muistettu niitä männyntaimia kastellakin, että ei. Nyt veden puutteeseen pitäisi kuukahtaa. Kerrettiin sitten äiskälläkin käymään ja sillä olisi palauttamassa se ruohonleikkuri. Sillä olisi ollut antaa suurin piirtein saman kokoinen taimi, mitä noi tuolla nyt onkin. Mutta en mä sitä muistanut sitten ottaa mukaan sieltä. Ehkä parempi sitten vasta syksyllä kuitenkin. Mutta äiskällä sitten oli meidän kyytiin laittaa sen vanha ruohonleikkuri, mikä on siis hylätty sen takia, että se ei ole toimintakuntoinen, mutta Timo ei ole kerennyt sitä rassaamaan vielä, että minkälaista, kuinka pahaa vikaa siinä on, mutta ainakin saa siitä sitten sen terän varaosaksi, että laittaa sitten lopun niin tuonne rautaromun keräykseen. Eihän kukaan tee video siitä, että lykkii ruohonleikkuria. Kaikillahan on sellaiset hienot ajettavat, mutta ajattelin tehdä tässäkin asiassa poikkeuksen ja kuvasin pätkän taas, kun meikäläinen lykkii meidän ikuisen vanhaa ruohonleikkuria, mikä on siis, uskaltaisin sanoa, että yli 30 vuotta vanha. Tähän mulla on ollut esittelyvideokin joskus, tein ihan piruuttani just sen takia, että kun eihän kukaan enää tollasella ruohoa leikkaa tai vaikka leikkaisikin, niin ei ainakaan julkisesti video sellaisesta tee. Rehunteossa on mennyt nämä viimeiset päivät tässä. En ole kerennyt käymään riistakameralla, mutta silloin kun edellisellä viikolla silloin mä kävin kyllä nyt muista tarkkaa päivää, että milloin se oli, että kävin vaihtamassa sinne, se on nyt siellä taimikossa, niin kuinka ollakaan, niin ei kyllä hirveä saatu vielä kuviin, mutta se onko sama vai joku toinen mustarastas ja supi, mikä ovatten aikaisemminkin ollut siinä videolla, niin nehän nyt paukkas tässä uudessa paikassa sitten. Mä en oo tosiaan kerennyt käymään, että en tiedä. On nyt vissiin yli viikko siitä, kun on käynyt viimeksi siellä. Mielenkiinnolla odotan, kun pääsee katsomaan, että mitä onko kukaan ollut liikenteessä. Yhtenä iltana tässä sitten kerkesin grillaamaan ja seuraavaksi sitten vaikka katsellaan vähän videoa siitä, että kuinka makkarat tällä kertaa maistuu. Kyllä se nyt aina vaan pöllyttää. Ei tuu. Mutta nyt alkaisi kyllä varmaan olla jo sen verran sopivat hiilokset tuolla, vaikka nyt vähän liaskaa vielä lyökin, mutta varmaan alan näitä makkaroita heittämään tuonne. Mulla on tätä Yrjö Wigren Oyn chilijuustonysä.
300 grammaa tässä. Tota, suolapitoisuutta joku halusi tietää näistä makkaroista. Tässä on 1,8. Tässä on tota toi... Tässä on sianlihaa ja sitten naudanlihaa ja juustoa 8%. Ja tuolta löytyy toi otsenlippu. Hyvää Suomesta. Ei muuta. Laitaa laittaa makkaraa tulille. Nää on kyllä tällaiset nysät. Näitä saa paketillisen syödä. Ees vähän sen. Tota. Maha tulis. Tai nälkä lähtis. Ihan prosentti oli 74. Sanotaan sen nyt vielä. Näitten kanssa tai lisäksi mulla on nyt tätä uutta Atrian Carolina Reaper Chili Wilhelmia. Elikkä jotkut chilin ystäväthän oli valittanut Atrialle, että kun pitäisi olla Carolina Reaper tuota extra hot makkaraita liian laimeita, niin nyt pitäisi olla kuulemma uudella reseptillä sitten tehtyä tämä. Testataan nyt sitten, että onko se yhtään tulisempaa. Tässähän on 76 tää liha prosentti. Ja 1,9 on tässä suola. Tää on pelkkää sitten viljapossu. Kohta se selviää, että onko se tulisempaa. Minusta se oli kyllä ihan tarpeeksi silloin, minkä mä jo testailin, niin ihan minun suut tarpeeksi tulista. Tosiaan chilipäät ei oikein ollut tyytyväisiä siitä. Ensimmäiseen Wilhelm Carolina Reaper Chili Wilhelm makkaraa, että olivat siitä antanut Atrialle palautetta. Joku muassa oli kysellyt kommenteissa sellaista, että Timo ei grillaile, niin tota, ei se välitä tällaisesta. Kyllä se syö makkarat sitten, kun ne grillaa sille, mutta ei se itse viitti tälleen kökkiä täällä grillillä. Joo, varmaan alkais ole makkarat valmiit. Vähän taas liikaa kikät. No ei nyt sen. Otetaan pois, ettei liikaa. Eihän se hyväks oo se karsinogeeni. Tässä nyt varmaan tehdään sit sillä lailla, että Timo ei tykkää noista Carolina Reaper Wilhelmeistä, niin minä syön ne. Ja jos mä syön sitten pari näitä Wegranin chilijuustoja,
katsotaan, että minkäs makuisia ne on. Ja sitten 4 makkaraa tota jää. Jos tää tässä Vigrenin nysässä, niin ei tot chiliä olis nyt niin kauheesti, että Timoki pystyis sit syömään sitä. Sais sekin sitten vähän sen eismakkaraa. Mutta aloitetaan tästä chilijuuston nysästä. Kyllä siinä sitä chiliä on, mutta melko miedosti. Ja juustosta mä en saa minkäänlaista tuntumaa. Että siinä nyt juustoakin sitten olisi. Mutta on syötävä makkara. Ei hullumpi. Ihan hyvää, ihan hyvää makkaraa on toi nysäkin. Et silleen lempeästi sitä chiliaa. Mä en tiedä sitten, että oliko mulla tämä sama makkara silloin aikaisemmin joku mä testailin siis viime kesänä. Mut nyt tää on kyllä ihan ok makkara. Ihan tuntuu suussa mukavalle. Ja toi sellainen rapee toi suoli, mikä on tossa kuorena. Voisin syödä noin loputkin, mutta täytyy nyt malttaa jättää Timolle. Mutta sitten mennään tähän uuden reseptin tehtyyn Adrian Karolina Reaper Chili Wilhelmiin. Ja niin, eipäs oteta tuot ketsuppia ensimmäiseen. Noista nysistä niin ei kyllä jäänyt suuhun oikeastaan. No pikkasen tuntuu, että on chiliä syönyt, mutta ei mitenkään erityisen paljon. Mut testataan tätä nyt. Kyllä, no en tiedä. Kyllä tästä chiliä on tosi, se tulee ihan oikeastaan niin kuin vähän jo polttaakin suussa, mutta en kyllä muista, että onko siinä nyt paljon eroa sitten niihin, mitä mä sen ekan paketin silloin söin. Paha sanoa, että onko tää yhtään voimakkaampi chili nyt. Ihan mahdoton sanoa, pitäisi olla niinku vissiin tässä samalla sitä ensimmäistä versiokin en kyllä osaa sanoa.
Mutta niin paljon on chiliä, että jos ei chilistä välitä, niin ei kannata ostaa. Silloin vähän sanoin siitä, että suutuntuma ei ollut paras mahdollinen. Mutta onkohan ne jotenkin muutenkin muuttanut tätä reseptiä, koska nyt tää on niin kuin kyllä paljon parempi. Ei ole enää ollenkaan sellaista vetisyyttä, mitä oli silloin. Tai mikä siinä nyt olikaan se, että se ei oikein, mä en tykännyt silloin, mutta on tää jotenkin nyt toisenlaista kyllä, parempaa suuntaa. Mutta tosiaan niin chiliä on kyllä niin paljon, että jollet välitä, niin ei kannata ostaa. Et ehdottomasti täytyy niinku tykätä, että makkarassa on voimakas chili. Koska ei tästä oikein mitään muuta niinku tuntemusta suuhun jää kuin se vahva chilin maku. Et siinä mielessä niin tollai, missä on niinku miedompi toi chili, niin on siitä vähän niinku siitä itse makkarastakin niinku jotain tuntemusta tai niinku pääsee nauttimaan, mutta tässä toi chili kyllä peittää ihan kaiken muun alle. No, eipä sitä kuudesta makkarasta nyt oikein vielä täyteen tullut. Voisinko mä vielä tosta yhden syödä? Riittäisikö Timolle noin kolme? Mitäs sanotte? Kyllä mä taidan vielä tosta ton yhden syödä. Mähän nää paistoin. No nyt loput Timo saa sitten. Toivottavasti kukaan ei vielä tai taas kommenteissa kysy, että tai kommentoi, että kun ei Timo saanut. Nämä kolme makkaraa on nyt Timolla. Joo. Tämmöstä. Kyllä. Toi Wigrenin chilijuuston yssäni ihan kelvollinen makkara. Silleen sopivasti sitä chiliä, että sitten toi mukimakkara niin pääsee oikeuksiinsa. Että ei huono ostos. Noin, ja Hipsukin tuli siihen katsomaan, että olisikos Hipsulle, mutta Hipsulle ei nyt ole makkaraa. Sulle täytyy katsoa jotain muuta. Taidaan lähtee vetämään ne leuat ja tekee vatsat. Mulla on se 30 päivän haaste, eli 100 leukaa ja 100 vatsalihasliikettä päivässä. Joo, ei muuta kuin treenaamaan, niin saa poltettua nämä kalorit, mitä tästä nyt sitten pikkasen tuli. Siinä on nyt sitten tämän kesän grillailuvideot, että niitä ei nyt ole sitten enää lisää tulossa. Toki makkaraa kyllä grillataan vielä tämän kesän aikana, mutta en kiusaa niillä videoilla teitä nyt sitten enempää. Mutta olikohan tässä nyt sitten näitä muita kuulumisia tällä erää sitten. Tämä homma jatkuu sitten sillä, että tämä
tosiaan kun viimeiset rehut täällä nyt on ajettuna, niin pitäisi sitten vielä peittää. Siitä silloin peittämisestä mulla on ihan täydellinen video koko hommasta, että miten se menee. Mä nyt sitä viitti sitten kauheasti kuvailla, mutta nyt vähän jotain pätkää voin siitä, että varmaan sillä sitten palataan seuraavan kerran videoiden merkeissä.